Minä olen B ja minä radio hean ja tunnen, mutta itseni tunnen, niin ehkä itseni ja minua ehkä vihaa enemmän. Järviradiosta pidän kaikkein eniten. Sitten Yle Ykköstä tulee jonkun verran kuunnella. En mä osaa sanoa, Järviradio itseäni vihaan aika paljon. Minä mutta pitäisikö mun sitä Hear enemmän? Enemmän mä kiinnostaa. Näytit sä äsken tissit oikeesti? Tää on niinkin tää lohjelun 4 kertaa. Muakin on joskus heitetty mikrofonilla naama. Että se on... Niin se on. Olkapää osu. Ei osunut naamaa, ei osunut. Katsotaanko vielä, jos me saatais vielä naama osumaan. Sano herra A! Ja D. Terve. Joo, aika sitten. Mikä se oli?